Morjesta, tervetuloa taas uuden videon pariin. Ensimmäinen probleema Pemarin kanssa. Ohjaustehostimen nesteet tulee pihalle. Katsotaan, että mikä homman juoni, että jääkö Pemari tähän korjaamolle vai. Olisiko ihan joku tyyli letku vaan murtunut ja sen leijuttaka irti. Niin päästäisiin jatkaa helposti matkaa, mutta jännä nähdä. Ootellaan tossa, että huoltomies pääsee touhuamaan tähän kohtaan. Joo, semmonen korjaamo. Me 2 tuntia siinä olin ja ne vähän pyörähti autolla, totesi, että se vuotaa öljyä. Saman diagnoosin mä olin tehnyt jo siinä vaiheessa, kun mä menin sinne, että siellä on joku letku irti, taikka sitten siellä on letku halki tai joku tällainen niinku siis, mutta se ei ole se ohjaustehostin rikki, että niinku pitäis vaan saada laitettua se letku kiinni taikka paikattua se jotenkin, että se avasi jatkaa matkaa, että mä voin ostaa uudet letkut tähän ja korjata tän kunnolla, mutta että mä pääsen pois sieltä, kun mulla on pääräkoira mukana ja haukkuva ja muutenkin siis, että se tilanne nyt edistys, niin ei. Että kun koko ajan sitten rupes selittää, että auto tippuu alas, että kun tässä on hydraulinen alusta. KV-variant 3 on alla. Se ei tipu mihinkään, jos ohjaustehostin vuotaa. Ei. Ihan höpö hommaa. Mä rupeen huomenna aamuna varaamaan korjaamoaikaa ja etsii noita ohjastehostimen letkuja tähän uusia, niin saadaan 7 ajoa. Ja mä kerron tässä nyt samalla teille. 7 tullaan näkemään Laukaan satamakruisingissa siellä, mä en tiedä onko se nyt voiko sanoa näyttelypuolella vai mitenkä sen pitäisi ilmaista, mutta joka tapauksessa Laukaan satamakruisingissa 7. heinäkuuta. Niin, meikäläinen on siellä, sinne voi tulla äänestämään. 7 antaa vähän pisteitä, eli jos saatais vaikka joku pokaalimatkaa. Ei saada. Ei kai siinä täytyy päivitellä, kun tää meidän ohjaustehostin ongelma tästä ratkee, että mitenkä se menee ja mitenkä tää projekti edistyy. Muutenkin tehdään vähän videoita nyt aktiivisemmin, on vähän ollut heikolla tää meikäläisen videoiden tekeminen nyt, mutta ensimmäinen probleema 7 kanssa on tämä. Muuten mä oon kyllä todella tyytyväinen tähän. Kulutus on ollut todella inhimillinen. Mä oon päässyt 8,2 litraan tällä, mikä on niinku ihan järkyttävän vähän. Tässä ei oikeastaan mun mielestä pahaa kuin vero, mikä on yli tonnin luokkaa. Haukutus! Upea päivä painaa. Voi. Nyt ajellaan kotiin ja ruvetaan selvittelemään, että missä huoletaan 7 ja milloinkaan. Ei mitään, nappaa videolle peukkuja meikäläiselle tuki tilaamalla kanava, niin näet, että mitenkä 7 ohjausongelmat ratkee. Ei pitäis kyllä ajaa, kun palaa punaisena tuo ohjaustehostimen valo, mutta en mä nyt ruvennut taksia tilaamaan Vantaalta jonne Espooseen ja sitten kuitenkin jättää, mutta se korjaamo tuntui jotenkin niin hämärältä, että mä en jätä autoa niille. Vaikka ihan siis mukavia ihmisiä oli, mutta mä jotenkin jäi, totta kai se on se vähän kielimuuri. Ne ei ollut ihan suomalaisvalmisteisia ukkoja siellä. Niin. Se kielimuurikin saattaa vähän vaikuttaa, mutta tämmönen erikoisempi auto, mistä ne nyt ei ehkä ymmärrä ihan kaikkea, niin en mä halua jättää tätä kyllä niille sinne, että mä vien johonkin muualle. Sori vaan. Mut joo, palataan huomenna asiaan, pistään 7 kuntoon. Lisää videolle peukku ja kanavatilaukseen tuosta, niin me nähdään huomenna. Moi.